Nopea, hidas. Hidas. Duuri, molli. Molli. Hiljaa, lujaa. Hiljaa. Sanat, sävel. Sävel. Digitaali vai analogi? Mä niin paljon haluaisin sanoa analogi, mutta mä sanon niin kuin nyt käsisylämällä, mä sanon digitaalinen. Särö vai dilsa? Särö. Kitarasoolo vai rumpusoolo? Rumpusoolo. Yleisö tänä iltana rauhassa ohjelmassa, aivan upea, Pariisin kevät. Tervetuloa! Mitä on odotettavissa tän illan konsertilta? Me aletaan soittaa. Katsotaan vaan mihin suuntaan se lähtee. Mä luulen, että se lähtee käsistä saman. Hyvä.
Miten sä haluat viestittää sun musiikilla? Mun tekstit saattaa olla sellaisia, että mä mietin niitä kirjoittaessa, että mikä tää juttu on, ja sit mä niinku suostun olemaan miettimättä sitä. Mm-hmm. Ja sit se jotenkin niinku ikään kuin puhuttelee mua jälkeenpäin. Saattaa olla vähän semmoisia, joskus vähän semmoisia niinku itselleen keskusteluita, mutta mä tiedän, että se niinku helposti saattaa johtaa ehkä vähän, joskus vähän naiveihin tai semmoisiin niinku siellä niinku ehkä jopa aavistuksen pienen niinku korniuden uhkaankin, mutta se on mun mielestä aina hyvä uhka olla siinä aika lähellä, että niinku semmoinen niinku arkiset kelat musiikin tekemisessä ei hirveästi kiinnosta, vaan niinku joku semmoinen, mitä sen jälkeen on, mitä se sitten ikinä onkaan. Tämän seuraavan palan nimi on Mielikuvituksen tuotanto. Missä sä asut, ne tietää mitä sä puhut.
Kappale Saari. Mistä se kertoo? Mikä on sen kappaleen ydin sulle? Joo, siis sen on tärkeää, että se on crazy. Mä luulen, että mä luin silloin sellaista kirjaa. Kuolema päättää, niin kuin se päättää niin kuin lähteä jotenkin lomalle. Tai sille, että se ei niin kuin tee hommia. Semmoinen niin kuin ajatus sellaisesta viikaten miehestä jotenkin on aina silleen ottava. Että niin kuin, kun sitä usein tuntuu, tiedätkö, että se jotenkin niin kuin jahtaa mua. Joo. Kansa siellä pelkää kun kuolee.
Tänään oli tää tämmönen, tuolla kauppahallissa tää tämmönen katusoitto-osuus teille ja siellä esititte Tämän kylän poikia. Mitä tapahtui? Mikä biisi se on? Mistä sinne puhutaan? Se on mun sellainen kuvitelma sellaisesta jotenkin ehkä paikasta, jossa on just liikkunut ehkä ahdistuksen ja toisaalta semmoisen omituisen niin kuin hälläväliä tunteen välillä. Ja sitten ajatellut, että mitä kävisi, jos mä ajattelin psykoosiin ja niin kuin yhtäkkiä vaan niin kuin kaikki muuttuisi jotenkin toiseksi. Joo. Ehkä se oli sellaista aikaa, kun alkoi niin kuin selviämään, että miten, niin kuin, miten paljon, tiedätkö, että miten lääkittyjä me ollaan. Kyllä. Ja silleen, miten riippuvaisia me usein ollaan sellaisesta, miten niin kuin miten normaali asia se on. Ja mun ei ole niin todellakaan tarkoitus nauraa sille. Lukematon määrä vääriä polkuja, jokainen alkaa juhlavasti kultaisesta ovesta. Fanfaarien soidessa tiputtelen esineitä matkan varrelle, että löytäisin takaisin. Mut joku tuntuu keräilevän ne ennen kuin palaa. Harhailen ja ostan 1000 tyhjää arpaa. Hei hei, mut mä en oo syönyt keitä. Hei hei, mut mä en oo syönyt mun lääkkeitä. Vähän aikaa nauttia, vähän aikaa laulaa laulu. Ihmettelen, miten kaikki lipuu oi. Tulee juhannus ja joulu. Uudestaan otan ensimmäisen junan jonnekin. Erään kylä pahasesta täytyy kirjoittaa äidille. Täällä naiset on kuin noiti. Ne kysyy, oot sie tämän kylän poiki. Ei, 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 mut mä en syönyt mun lääkeitä. Ei, ei, mut mä en syönyt mun lääkeitä. Kaverille, että se just sanoin, että tässä oli heti aikaa semmoinen fiilis, kun olisi ollut ihan ulkomailla. Teillä on hyvä musiikkia, semmoinen letkeä siihen. Se tuo lämpöisen kesämuiston mieleen. Mitään tärkeintä on näyttää kiireiseltä. He osaa niinku luoda ikään kuin semmoisia jonkun tyyppisiä soundscapeja ja semmoisia, että niin syntyy semmoinen tietynlainen tunnelma. Et mä kyllä pidän Pariisin keväästä. Täytyy sanoa, että tämä oli myönteinen yllätys tulla lounaalle kauppahalliin ja kuulla hyvää musiikkia samalla. Vähän aikaa nauttia, vähän aikaa laulaa laulu. Ihmettelen, miten kaikki lipuu ohi. Tulee juhannus ja joulu uudestaan. Hey, hey, mutsi, mä en syönyt mun lääkeitä. Hey, hey, mutsi, mä en syönyt.
mennään vielä. Mun mielestä pitää, niin kirjoittajan pitää pystyä eläytymään myös niin kuin, että voi ammentaa muiden. Pitää jotenkin osata samaistua. Joo. Että tota, se on niin kuin sekä, että joskus tuntuu, että pitää olla tosi henkilökohtainen, mutta ei silti. Ja sit tulee loppujen lopuksi kuitenkin aina vähän sekoitus. Mun mielestä on tärkeää, että laulus on jostain syystä, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että kaksi ydintä vai mikä se sana oli. Että jos on yksi idea ja sitten on toinen idea, niin sitten kun ne sekoittaa, niin sitten sit tulee mielenkiintoista. Jos on vaan niin kuin yhdestä jotenkin laarista se juttu, niin sitten en mä tiedä. Sitten se ei vielä jotenkin elää. Tämä nimi on Matkalla edellä.
kärpiset ja tiskasin. Anoin parran kynnet leikkasin. Valkean kauluspaidan silitin. Olen valmis. Kuljen nyt läpi ihmisvirinää. Jos te haluatte osallistua tähän, se on helppoa käsin. Tärkeä imago on sulle? Kyllä sitä tulee välillä niin kuin mietittyä, mutta sitten jotenkin... Teillä on hattuja ja pitkiä hiuksia ja niin. Vähän huolettoman näköisiä nuoria herroja. Olette ehkä jossain määrin jopa salaperäisen. Niin, me ollaan aika salaperäisiä ja huolettomia. Mutta musta tuntuu, että se on ehkä semmoinen asia, jota välillä haluaa miettiä, mutta sitten... Niin kuin se on ihan hirveä, jos sitä alkaa miettiä jotenkin liikaa. Se antaa, ei sitä oikein voi, niin kuin, ei sitä voi niin kuin liikaa yrittää silleen suitsia, että mitä tämä on. Ihmiset näkee sinut kuitenkin eri tavalla kuin miten sä näet itse. Tai silleen, että, ja sitten on ihmisiä, jotka haluaa nähdä sinut tietynlaisena. Sitten jos olet vähän erilainen, niin sitten ne loukkaantuu siitä, että miksi tämä ei ole tällaista tai jotain. Et niin kuin, sitä ei kannata kelaa liikaa, mutta sitä on hyvä kelaa vähän sillä, että se on niinku, se voi olla hauskaa. Joo. Mä en tahdo hajua kappaleiksi, suuret voimat repii mua eri suuntiin. Aamu ennen valo muuttuu valkuneksi. Olet siinä ja mun aparoivat sanat yrittää lauseiksi. Me ei olla satu olentoja, ei. Fantastisen toden tuntuisia kuninane ollaan totta. Ja tässä me istutaan, ollaan hiljaa ja katsotaan maisema. We'll be right back.
istuimme hetken yhdessä ja avaruus katsoi meitä. Ja ulkona kesäyö satoi kasvoja kyyneleitä. Ulkona kesäyö satoi kasvoja kyyneleitä. Taivaalla liukuvat aamuun. Olen unohtanut, mistä tähän kuulun verhoudun aluksen kaapuun. Vaan muistan ilmalaivueita, taivaan rantaan lentäneitä. Ja ulkona kesäyö satoi kasvoja kyyneleitä. Ulkona kesäyö satoi kasvoja kyyneleitä. Ulkona kesäyö satoi kasvoja taivaalla ja juoksee selässä kylmiä väreitä. Ja ulkona kesätyö satoi kasvoja kyyneleitä. Ulkona kesätyö toi kasvoja kyyneleitä. Thank you.
vauhti hidastuu. Huippunopeuksista silmät kostuu, enkä vieläkään saa selvää muodoista. Oli maaginen kosketus, nyt on huijarin pakotie. Kohti pysähtymistä, syvie, on peittävä kohinaa silmien edessä. Käsi granaatteja lasten käsissä. Hitaasti kasvava särö solu seinässä. Syöniidi kapseli hampaiden välissä. Kukaan ei tiedä mitä tapahtuu, mut jokainen yrittää näyttää siltä, ettei tarvi selittää. Tunnen väreilyä, ohuita lankoja. Näkymätön pinta ratkeaa, on pitävä kohinaa silmien edessä. Käsikranaatteja on lasten käsissä. Hitaasti kasvava särö seinässä. Syöneidi kapseli hampaiden välissä. Näin kohinaa kirkkaissa väreissä. Murtumattoman mellakka aidan vapauden edessä. Sä oot mun hyökkäävä mieli ja verta mun käsissä. Katsot minuun kun vilkutaan sinulle TV:ssä. Hey.